loistavia ideoita, uusia ajatuksia. He oli löytänyt sellaisia makuja, mitä me ei olla vielä itsekään ehkä osattu ajatella. Ja he oli oikeasti todella motivoituneita ja innostuneita lähtemään mukaan tähän projektiin. Me tuodaan markkinoille sellaisia tuotteita, sellaisia juomia, joita kuluttajat sinne itse haluavat. Ja vastataan sitä kautta niiden kuluttajien tarpeisiin. No, se oli jotenkin Facebookista pongahti se esille. Mä en muista mitä kautta, oliko se sivupalkissa vai miten se oli, mutta jotenkin kuulosti tosi kiinnostavalta, että pääsisi suunnittelemaan jotain uutta makua. No, mä en kauheasti kylläkään osallistu ikinä mihinkään tämmöisiin kilpailuihin, koska mä en oo ennen uskonut sitä, että jo niistä oikeasti valitaan ihmisiä. Siideri maistuu parhaimmalta kuumana kesäpäivänä terassilla ystävien seurassa. Kylmänä ja kesällä ulkona. Saunan jälkeen raikkaassa ulkoilmassa. Hyvän ruoan kanssa ystävien kanssa. Kuiva. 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 Omena. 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 Omena.